saavutte hallille, niin mitä tapahtuu ensimmäisenä? No me saavutaan noin pari tuntia ennen ottelu alkuun hallille. Siinä vaihdetaan vehkeitä, juodaan kahvit ja jutellaan muutama sana ja lähdetään lenkille. Ja tullaan lenkiltä, käydään peli vähän läpi ja jutellaan mitä voi olla odotettavissa. Ja sen jälkeen onko se tunti ennen, kun peli alkaa, mennään jäälle. Ollaan siellä 10 minuutista varttiin. Takaskoppi, osa lähtee venyttelemään, osa jää juomaan kahvia ja ihmettelee siihen. Ja sitten odotellaan sitä, aletaan pukea kohta, joku puoli tuntia ennen varmaan, aletaan pukea pikkuhiljaa vehkeen päälle. Ja sitten mennäänkin kentällä 5 minuuttia ennen ja sitten ei enää olekaan mitään tehtävissä. Sitten se on meno. Onko alkulämmöt aina samalla kaavalla? No kyllä henkilökohtaisesti täytyy sanoa, että mulla on ainakin aivan samalla kaavalla valmistautuminen peliin kuin peli. Että tietysti jokaisella se poikkeaa vähän se alkulämmittely. Että se on aika henkilökohtainen rutiini, mikä siinä suoritetaan ennen ottelua. Onko pakko saada se kahvikuppi just tiettyyn aikaan ennen peliä tai onko jotain tällaista? No ei näin tarkka kuitenkaan, että kunhan sen saa ennen ottelua, että se on se pääasia, että ei mitään tällaisia kellotuksia ja ajoituksia sentään näin tarkasti on ajateltu. Että. Ja erotuomarit irtisanoutuu kaikesta taikauskosta, niin pelaajat laittaa luistimet vasen ensin oikein, sitten ei ole tämmöisiä. Ei se ihan kyllä näin, kun se oikein tarkkaan rupeaa seuraamaan, kun tiettyjä kavereita kanssa on monta kertaa ollut, niin siitä tietää jo melkein jo minuutin tarkkuuden, mitä tapahtuu seuraavaksi. Että kyllä se osalo hyvinkin tarkkaa. No minkälainen se, mennään siihen alkulämpöön hiukan tarkemmin. Ensin jään ulkopuolella, onko lenkki, jotain pallon potkimista, mitä siihen kuuluu? No riippuu aika paljon nelikosta. Toisella on toiset rutiinit, toiset haluaa potkia palloa ja toiset taas vähän hölkkäillä pidemmän lenkin. Tällainen syvä lämpö, kun on kuitenkin pitempi ottelutapahtuma yli 2 tuntia edessä, niin hölkkäilyä usein ja venyttelyä ja jäällä sitten erilaisia luistelu tällaisia liikkeitä. No sitten päästään siihen, että ottelu alkaa eikä ole mitään tehtävissä, mutta kai siellä jotain on tehtävissä. Minkälaista teidän erotuomariryhmän keskinäinen kommunikaatio pelin aikana on? Kyllä me yritetään siis joka hetki kommunikoida, onko vähänkin mahdollisesti, joko suullisesti tai sitten jotenkin käsimerkkiä. Kyllä se niin kuin, lähes koko ajan yritetään kommunikoida jotenkin siellä kentällä, että oltaisiin niin kuin yhtenä joukkueena siellä. Entä sitten joukkueita pelaajien kanssa pelin sisällä tai tauoilla, minkälaista kommunikointia siellä on? No pelin sisällä tietysti tulee tilanteita, jolloin se kommunikointi on ihan täysin tarpeellista ja välttämätöntä, niin kyllä se katseen tasolla ja sitten tietysti kun mennään lähemmäksi tulee useimmiten kysymyksiä pelaajien puolesta, niin kyllä näihin tietysti sitten pyritään vastaamaan ja, tai muilla tavoin sitten kommunikoimaan, että kyllä tämä on ihan joka ottelussa hyvinkin paljon kommunikoidaan myöskin pelaajien kanssa. Entäs päätuomarit, ohjeistatteko esimerkiksi kulmaväännöissä tyyliin pidä mailla alhaalla tai jotain tällaista? Kyllä joo, koko ajan me siellä puhutaan. Sillä pystyy välttämään montakin pahaa tilannetta, useamman jäähy pystyy välttämään. Käyttää koko ajan puhuja kertoa, että just mailla alhaalla ja kiekkoa ja pelataan, niin se auttaa hirveästi. Sillä pystyy välttämään monta sellaista tilannetta, ettei tarvitse antaa mitään turhaa jäähyä. Onko joku joskus sanonut, että on hiljaa jo, että saa pelata? Ei ole ketään sanonut ikinä. Kyllä ne hyvin kuuntelee, ne uskoakin hyvin, kun siinä on. Ei ne yleensä näyttää kaikki koirudet siinä kohtaa, kun ne tietää, että sä oot siinä vieressä. Niin ei ole ikinä sanonut ketään. Päinvastoin. Siitä tykkää. Entä sitten penkkien kanssa? Kuinka paljon sinne kommunikoidaan? No vähän vähemmän tietysti, että kyllä se, niin kuin se fokus on piettävä siellä kentällä olevissa pelaajissa. Että tietysti joskus takas huikataan, jos asiallisesti kysytään, niin hyvinkin lyhyesti, mutta aika vähäisesti. Kyllä se niin kuin tosissaan niiden pelaavien pelaajien kanssa enemmän se kommunikointi sitten tapahtuu pelin aikana. Tänään oli Venäjä Tsekki. Sieltä ei kaikille löydy suomenkielisiä pelaajia. Englanniksi mennään. Kuin hyvin se sujuu? Kyllä se ihan riittävän hyvin sujuu näihin jääkiekkopiireihin, että ei ole mitään ongelmaa sen suhteen. No sitten tulee erätauko. Mitä te silloin teette? No me mennään koppiin ja käydään asiat läpi, mitä siinä erässä on tapahtunut ja mikä on mennyt huonosti ja mikä hyvin ja mitä voisi vielä parantaa. Ja muuten sitten vaan niin kuin huilaillaan ja viritellään taas seuraava erää itsemme kuntoon. No jossain vaiheessa peli sitten loppuu. Mitä te teette heti pelin jälkeen? Heti kun summeri soi, mitä tapahtuu? No summeri soidessa tietysti valvotaan vielä pelitilannetta, otetaan kiekko mukaan. Ja loppuseremonin jälkeen sitten tietysti suoraan
suoraan tuota pukukoppiin ja pukukopissa sitten normaalit rituaalit. Siellä käydään ottelua lyhyesti lävitse ja tämän jälkeen sitten otteluvalvoja tulee myöskin antamaan palautteen kyseisestä ottelusta. Ja tällä tasolla kaikki ottelut valvotaan? Kyllä vaan. Käytetäänkö siinä palautteessa videoita tai jotain muita apuvälineitä? No yksittäisiä tilanteita siellä pystyy otteluvalvoja video tuomarin kanssa käymään lävitse, mutta näin pukukopissa tällä tasolla ei käydä videoissa, että ihan suullinen palaute on kyseessä. No sitten loppuverryttely, millainen se on? Se vähän riippuu, mitä jos on peli seuraavan päivän, niin sitten me käydään lenkillä, mutta jos siinä ei ole peli pari kolmea päivää, niin kyllä se yleensä tahtoo vähän jäädä aivan heikoksi loppuverryttely, että autoa ja kotiin päin. Onko sulla sama juttu? No joo, kyllä itse asiassa paljon peliruuhkaa on, niin sitten kotona se venyttely nyt tulee. Sitten silloin tällöin kyllä hoidettua, mutta televisio katsellessa, mutta kyllä se valitettavasti välillä vaan sitten jää sekin. Lähinnä toi tankkaus ja ravinto sitten pelin jälkeen se tärkeä kuitenkin. Että. No sitten kun pääsee hallilta lähtemään kotiin, niin oliko se siinä sitten vai palataanko peliin vielä myöhemmin? Se riippuu vähän miten se peli on sujunut. Jos siinä on ollut ongelmia ja muutenkin jotain erikoisia tilanteita, niin kyllä siihen voidaan jopa palata saman iltana jo ja viimeistään seuraavan päivän siihen palataan. Että jos ei mitään, jos se on ollut semmoinen peli, että mikä on mennyt ihan ok tuomarit osalta eikä mitään ihmeempää, niin sitten harvemmin palataan, mutta jos jotain on ihmeellistä, niin kyllä siihen sitten palataan viimeistään seuraavan päivän. Tuleeko pelaajilta tai valmentajilta suoria kontakteja teille pelin jälkeen? Siis tarkoitan puhelimitse tai sähköpostilta jotain sellaista. No itselle henkilökohtaisesti ei ole tullut vielä ensimmäistäkään, että käsittääkseni aika harvinaislaatuista, jos tällainen pelin jälkeinen palaute vielä sitten.